ei toki avauskokoonpanossa juuri hirvittävästi ole ollut, mutta häneltä on lupa tai syytä myöskin odottaa parempaa tekemistä. Nää lähtee tämä sunnuntaipäivä käyntiin Jippo Punaisissa HJK tutuissa sinivalkoraita paidoissaan. Pystypalloa haetaan, erittäin hyvä liike tulee sinne linjan taakse. Nostokin tulee ja onko tämä peli 0-1? Kyllä on. Erinomainen nosto tulee Tommi Jäntiltä. Loistava pallo on myöskin tuo linjan taakse tuleva määrämittainen nosto. Tommi Jäntti iskee tämän ottelun vieraille 1-0. Ja niissä opitut kuviot ovat menneet perille. Hiltusen pallo tulee sinne keskialueelle. Iso ruuhka boksin sisällä. Hirvittävä flipperi, mihinkä pallo lopulta sieltä tulee. Didi ottaa pallon haltuun. Siellä viittoillaan jo kädellä sen merkiksi, että pallo olisi ollut maalissa. Nyt laittaa sitten pallopoika pallon jo peliin, kun peliväline on vielä kentän puolella. Erikoinen tilanne siinä. Hieman yliinnokkuutta. Kovaan prässin pyrkii Jippo antamaan. Hieman korkeammalle nostaa näissä maalivahdille menevissä palloissa. Kotijoukkue myös tuon prässin. HJK pääsee erittäin hyvin sitä läpi kuitenkin tulemaan. Tykkylästä kohti tulee tuo pallo. Heikko purku häneltä. Oikean jalan laukaus Rökmanilta ja tämä peli on 0-2. Sen kerran kun Jippo lähtee hieman korkeammalta prässäämään, ei tuota tulosta. Erinomainen tempokuljetus siinä Marcelo Beukerilta. Keskitys jättää hieman toivomisen varaa. Eikä lähde vieläkään kotijoukkue, mikä suunnattoman prässi näissä hallintatilanteista. Rökmanilta erinomainen juoksu sinne boksin sisälle. Saako tästä nuorukainen toisen osumansa tehtyä? Kyllä saa. Ja tämä peli on jo 3-0 vieras joukkueelle. Jälleen kerran tuollainen pystypallo tuottaa ongelmia kotijoukkueen puolustukseen. Erinomainen juoksu Rökmanilta. Ja tauolla täyttyy kyllä isoja muutoksia. Leppälahden miehistön saada tuohon omaan pelaamiseensa. Jälleen kerran lähtee hyvä juoksu tällä kertaa yli kokoonta. Loistava hallinta palloa ja tämä peli on 0-4. Kyllä on tyly vieras tänään täällä Joensuussa. Loistava on jälleen kerran tuo avaus. Näillä saa vierasjoukkueen rikottua tuolta Jippo Muotoa. Niemelä siirto takaisin vasempaan laittaan. Joona Hiltunen. Ristipallolla tavoitellaan omia, mutta erittäin hyvin tulee Marcelo Beukker tähän tilanteeseen ja nyt on sitten vieraalla vastaiskun paikka. Kotijoukkueella pitää kiirettä. Rökmanilta vahva nousu. Möllerille palloa. Beukker matala syöttö sinne keskustaan, mutta voi että kun sattuu hutipotku nyt sitten Tommi Jäntille ja vieraiden ensimmäinen kulmapotku tähän otteluun. Tainio taitaa viimeisenä olla siinä jalkoinen välissä. Erinomaisen pienen törkkäyksen antaa selkään siinä Vehkonen. Ja tuomari ei tätä näe. Nyt tulee Tainiolta sitten hyvä pallo Miro Turuselle. Ja olisiko tässä paikka? Ei, siinä vihelletään vapaa potku itse asiassa nyt sitten. Ja Sekös riemastuttaa sitten kotijoukkueen penki. Mielenkiintoista nähdä narulta tuo tilanne vielä uudestaan. Tainiolta hyvä pallo linjan taakse. Miro Turunen oli hakemassa sieltä uransa avausmaalia. Möller ottaa karkin tylysti jalasta ja laittaa kyllä hyvän mallisen pallon tuonne ylikokkoa kohti. Hyvällä jalalla Johannes Ylikokko liikkeellä oikeita jalkaansa hakee vapaaksi. Ei sille tilaa kuitenkaan löydä lopulta. Tainio rikkoo sen verran. Käy siinä hieman varpailla, että aivan oikein Vuorinen viheltää siitä. Tuleeko tästä sitten lisää kylmää vettä? Niskaan lupa annettu Jänti. Oikea jalan laukaus ja onpahan sitten ihan pikkuisen hieno vapari. 0-5. Tommi Jäntti, tämän illan toinen, tämän kauden toinen. Ja kelpaapa sitten katsella. Jos Sari Jumbolle, nuorista pelaajista koostuvalle 0-4:lle olet häviämässä 0-5, niin ehkä sitten sarjatason vaihtuminen on se. Oikea asia. Nyt tulee sitten kuitenkin kavennus maaliin. Melkoisen flipperin jälkeen Tahvanainen pyrkii pelaamaan sinne. Kuusi maalia nähty tähän. Otetaanpa sitten viimeinen kuitenkin pois. Paitsi jo lippu nousee todella myöhässä. Jaa. Ilmeisesti tilanne tulkitaan sillä tavoin, että Inalien on tässä paitsiossa. Laana Laakso, Tainio ja kumppanit käyvät Vuorisen kanssa keskustelua. Kyllähän se vielä, kiitos vaan ohjaamoon, uudestaan saadaan. Tahvanainen hakee sinne Inalienia kohti, mutta onko Inalien tuossakaan paitsi, jos jotenkin näyttää. Tässä kulmasta on tietysti, ei lähdetä linjan avustavan tuomarin kanssa taistelemaan, oliko Inalien paitsi, jossa vai ei, mutta
Lehtiranna ja Heiskasen keskinäistä pallottelua. Sen jälkeen palloa Meukerille tuonne vasemmalle kaistalle. Häneltä jatko eteenpäin. Boksin sisälle päässä jo 0-4 ja hyvä laukkauskin lähtee takanurkkaa kohti. Matala pomppiva laukkaus yli Kokolta. Veikkausliigassakin edustanut niin Hakaa, Kupsia kuin ties mitä. Pitkä ura hänellä takana. Diddy Boys, Chris James tilalle ja nyt tulee sitten Rögman oikealta laidalta. Hyvä jättö sinne alakerran puolelle, oikea jalan laukaskin lähtee. Ihan hyvä tarjous sinne etunurkkaan Tommi Jäntiltä. Hakee jo knallia niin sanotusti päähänsä. 0-5 luvut tällä hetkellä taululla. Tuo laukaus sentään edelleen. Sitkeästi pysyy vierasjoukkue taidokkaasti pallossa ja tulee aina puoleen kenttään saakka. On mallikasta. On mallikasta tällä hetkellä vierasjoukkueen pelaaminen. Ei pääse mihinkään. Ylikokko pääsee laukomaan ja tämä peli on sitten jo 0-6. Ylikokon syötöstä Marcel Beuker vasemman pakin paikalta lähtee hyökkäykseen mukaan. Viimeistelee tuon Ylikokon syötön ja 0-6. Klubin 0-4 tehnyt, kunnolla tuosta maalilla ei vaan sarjapaikkoja säilytellä. Aaltosen laukaus. Vapaa potkusta ihan hyvän mallisena.